sysästä. Ei ole tietoa. No sitten jo. Täysistunto alkaa, toimittajan nimenhuuto. Ilmoitetaan, että valiokuntapaikkojen järjestelyä varten edustaja Hanna-Kaisa Heikkinen pyytää vapautusta lakivaliokunnan varajäsenyydestä, sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsenyydestä sekä työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan jäsenyydestä. Pyyntöön suostutaan täydennysvaalit toimitetaan tiistaina tämän kuun 20. päivänä kello 14 pidettävässä täysistunnossa. Ehdokaslistat tätä täydennysvaalia varten on jätettävä keskuskansliaan viimeistään tuona tiistaina kello 11. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille, ja pyydän, että paikalla olevat ministerit siirtyisivät ministeriaitioon. Nyt ne edustajat, jotka tahtovat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautunevat painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, joudumme jälleen kerran palaamaan täällä valtion omistajapolitiikkaan. Taloutemme on romahtanut ja kansalta haetaan yhteishenkeä Suomen jälleenrakentamiseksi ja ylös lamasta nousemiseksi. Ministeri Häkämies, valtioyhtiöt ovat irtisanoneet myös väkeään tämän laman aikana ja hallitus toivoo palkansaajilta kaiken kaikkiaan malttia omissa palkan korotuksissaan ja tavoitteissaan. Aamun uutiset kuitenkin herättivät ihmetystä suomalaisissa kodeissa. Joka kolmas valtion omistama yhtiö salaa yhä toimitusjohtajansa lisäeläkkeen koon, vaikka valtio-omistaja on ohjeistanut syksyllä yhtiöitään avoimuudesta. Myöskään bonusten ja lisäpalkkioiden kokoa ei kaikissa yhtiöissä säädellä valtio-omistajan ohjeistamalla tavalla. Siis maksetaan enemmän kuin valtio on yhtiöitään ohjeistanut. Kysyn ministeri Häkämies teiltä, miten tämä voi olla mahdollista? Ministeri Häkämies. Avoimuus ja julkisuus on tietenkin äärimmäisen tärkeä asia ja siltä osin sen edellyttäminen on aivan oikein. Valtio-omistaja ohjeisti valtio-omisteisten yhtiöiden palkkiokäytäntöä, eläkekäytäntöä viime syksynä, ja jos juttua lukee vähän ajatuksella, niin huomaa, että aika hyvin nuo ohjeet on läpi vietykin noihin yhtiöihin. Otan muutama esimerkki. Meillä on esimerkiksi osakepalkkioissa ja tulospalkkioissa katot. Ne ovat Euroopassa, me olemme tässä suhteessa edelläkävijä, ja nuo palkkiot perustuvat aina pitkäjänteiseen 3+3 vuoden tavoitteisiin. Eli me olemme poissulkeneet tämmöiset pikavoitot, vaan pitkäjänteinen kannustaminen hyvään tulokseen. Eläkepuolella on ohjeistettu ensinnäkin se, että eläkeikä on tuo 63 vuotta. Tuo juttuhan todistaa, että näin on tapahtunut. Ja edelleen sen, että toisin kuin aikaisempien hallitusten aikana, jolloin eläkkeet perustuivat etuuksiin, eli etuusperusteisesti oli määritelty, että eläke oli vaikkapa 66%. Nyt eläkkeet ovat maksuperusteisia, ja mikäli lisäeläkkeitä maksetaan, ne ovat osa palkkaa, ne eivät ole mikään erillinen osa. Eli pikemminkin sanoisin, että lukepa juttu ajatuksella uudelleen. On varmasti muutamia esimerkkejä siinä, jotka eivät ole tietoja toimittaneet, mutta omistajaohjaus toukokuussa tekee koosteen, ja tulemme tuon koosteen totta kai julkistamaan verkkosivuillamme ja muutoinkin. Ja lisää kysymyksiä tähän kysymykseen. Edustaja Kumpula-Natri. Ministeri Häkämies, on tapahtunut myös hyviä, mutta on tapahtunut myös laiminlyöntejä. Miten te omalla hallinnonalalla koitatte
omaa hallinnonalaltanne vastata. Meillä on nyt tällä keväällä käynyt jo monesti salikeskustelussa niin, että opetusministeri ei vastaa yliopistopolitiikasta, liikenneministeri ei halua vastata junaliikenteestä, sosiaali- ja terveysministerit eivät vastaisikaan sairaalakysymyksistä. Koettakaa te, ministeri Häkämies, vastata jokaisen yhtiön osalta meidän valtioyhtiöistä ja ohjeistuksista niin, että nämä perille, tiedot menevät perille jokaisen yhtiön ja haluamme myös nähdä jokaisessa niissä avoimuutta, haluamme nähdä niissä jokaisessa myös palkitsemisperusteissa, että ohjeenne ovat noudatettu. Aiotteko te tehdä jotain konkreettisia toimia vielä muuta kuin katsoa tilanteen toukokuun raportissa eduskunnalle? Aiotteko luvata nyt, että voitte saada toimenpiteitä aikaiseksi, koska nämä ovat aika isoja kysymyksiä, kun samaan aikaan puhutaan avoimuudesta, samaan aikaan puhutaan koko kansan talkoista tässä lamassa. Kyllä täytyy voida näyttää esimerkkiä ja ainakin avoimesti kertoa, minkälaisilla palkkiojärjestelmillä pelataan. Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, edustaja Kumpula-Natri, te puhutte laiminlyönneistä. Mistä laiminlyönneistä nyt on kysymys? Eli pitää, niin kuin totesin, että tuo selvitys julkistetaan, ja jo tuossa jutussa tiedot kertovat, että nuo säännöt, jotka koskevat yhtäältä palkitsemista, eläkekäytäntöjä, eläkemaksuja, ennen kaikkea eläkeikää, niin ne on otettu huomioon niissä, missä valtiolla on yksiselitteisesti määräysvalta. Siellä, missä valtio on pienempi vähemmistöomistaja, me olemme yksi omistaja muiden joukossa, meidän linja on selvä, mutta emme samalla tavalla voi taata sitä läpimenoa, että minusta tässä suhteessa valtion yhtiöissä, valtio-omisteisissa yhtiöissä on menty parempaan suuntaan huomattavasti suhteessa aikaisempien vuosien käytäntöön. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Herra puhemies, kukaan ei voi kieltää, etteikö bonuksilla ja optiojärjestelmällä olisi tietyissä tilanteissa demoralisoiva vaikutus. Toisille annetaan paljon samanaikaisesti, kun irtisanotaan työntekijöitä. Minun mielestäni bonusjärjestelmä on hyväksyttävä vain siinä tapauksessa, että se koskee kaikkia työntekijöitä, myös lattiatasolla tekeviä. Ruotsi on kokonaan poistumassa tämmöisistä järjestelmistä ja haluaa pysyä vain kiinteässä palkoissa. Kysyn teiltä, kun nyt suuntaus kuitenkin monessa maassa on se, että näistä luovutaan, eikö olisi paikallaan seurata muiden maiden mallia? Ministeri Häkämies. Puhemies, optioihin, niin niistä on luovuttu Suomessa jo vuosia sitten, enkä näe mitään perusteita niihin palaamiseen. Ja ne olivat perusteiltaankin löperöitä, niin kuin edustaja Zyskowicz usein totesi, minusta tuo sana oli hyvin muotoiltu. Mutta mitä tulee sitten tähän kannustaja- ja tulospalkkioihin, niin Suomessa on aika laajasti hyväksytty se, että liiketoiminnassa hyviin tuloksiin kannustetaan kohtuullisilla tulospalkkioilla, jotka koskevat paitsi johtoa, myös henkilöstöä. Valtio-omistajan ohjeet ovat hyvin selkeät tulospalkkioiden osalta ja että niillä on katto, jonka jälkeen ne leikkautuvat. Ruotsin valtion linja, joka lähtee siitä, että tulospalkkioista luovutaan ja tuo tulospalkkion verran korotetaan kiinteitä palkkaa. Viime kyselytunnilla tästä aiheesta puhuttiin, niin totesin silloin, että se on yhtiölle kalliimpi, se ei kannusta tuloksiin, koska tulospalkkion hyvyys, jos näin voi sanoa, on se, että silloin kun tulos menee alaspäin, ei silloin ole maksettavaakaan, joten tulospalkkiothan elävät yrityksen tuloksen mukana. Kiinteä palkka on aina sama siitä riippumatta, mikä on tulos, jos olet yleensä töissä siinä yrityksessä. Myönnän vielä seuraavat lisäkysymykset, edustajat Lapintie, Laukkanen, Heinäluoma, sitten seuraava kysymykseen, edustaja Lapintie. Herra puhemies, olisin palannut tähän alkuperäiseen kysymykseen eläkkeistä. Nämä johtajien eläkkeisiinhän maksetaan tätä lisäetuutta niin, että työnantaja sen kustantaa. Ja nyt samalla tavalla on lähdetty yhä enemmän houkuttelemaan tavallisia kansalaisia näihin ostoeläkkeisiin. Ja sitten kun tähän vielä liittyy ne suunnitelmat, joista tällä viikollakin olemme kuulleet, missä työryhmissä, missä pääministeri Vanhanen vetää puhetta, jossa suunnitellaan tavallisten kansalaisten lakisääteisten eläkkeiden supistamista, jos ei jaksa työskennellä yli 63 vuoden, niin olen nyt huolissani siitä, mitä hallitus aikoo tehdä sille, että myös eläkeläisten eriarvoisuus kasvaa. Onko tarkoituksena puuttua näihin kaikkein korkeimpiin eläkkeisiin niin, että tulee tietty katto eläkkeille? Ja nythän me johdamme näitä OECD:n tilastoja siinä, miten tuloerot kasvavat ja edelleen näiden suurten eläkkeiden myötä myös
hyvätuloisten eläkkeet kasvavat ja samalla suunnitellaan, niin kuin kuulimme, niitä leikkauksia niihin pienimpiin lakisääteisiin eläkkeihin. Mitä olette tekemässä? Ministeri Hyssälä. Herra puhemies, mehän teimme laajan selvityksen eläkekatosta ja sen mahdollisesta soveltuvuudesta. Suomeen olemme tiedottaneet siitä laajasti ja lopputulos oli se, että se ongelma ei meillä ole siellä suurissa eläkkeissä, vaan nimenomaan siellä pienemmässä päässä. Ja se, että jos tässä jotenkin lähdetään muuttamaan, niin se saattaa johtaa juuri siihen teidän mainitsemaanne yksityisten eläkejärjestelmien ostoeläkkeiden kasvuun. Mutta mä haluan muistuttaa nyt siitä, että täällä on ollut eri käsityksiä tästä eläkepolitiikasta, mitä viime eläkeuudistuksessa tehtiin. Eli 2005 eläkeuudistus perustui siihen laskelmaan, että 62-vuotiaan odotettavissa oleva elinikä kasvaa 2050 mennessä 3 vuodella. Mutta nyt on huomattu, että nämä premissit, joille eläkelaskelmat silloin perustuivat, ovat täysin väärät. Eli Tilastokeskuksen viimeisimpien tietojen mukaan niin tämä 3 vuotta pitäisi olla 5 vuotta. Eli 8 vuotta elinikä pitenee meillä suomalaisilla. Sehän on hyvä asia. Vuoteen 2050 mennessä 62-vuotiailla odotettavissa oleva ikä. Tämä on hyvä asia. Ja lisäkysymys, edustaja Laukkanen. Puhemies. Tällä alkuperäisellä kysymyksellä on erittäin suuri yhteiskunnallinen merkitys myöskin. Ja ministeri Häkämies, valtionyhtiössähän on pääosin vielä kuitenkin varsin jaloilla, jossa on strateginen merkitys hallintoneuvostolla. Katsotteko, että hallintoneuvostolla voisi olla tämän yhteiskunnallisen merkittävyyden kannalta keskeisempi rooli myöskin esimerkiksi tämmöisten etuisuuksien osalta arvioinnissa, ei vain jälkikäteisessä arvioinnissa, vaan myös aikaisemman tavan mukaan jo siinä päätöksenteossa, kun näitä etuisuuksia luodaan. Ja näin ollen hallintoneuvoston rooli, joka oli tiukempi aivan oikein kuin mitä myöhemmin oli, niin voisi olla selkeästi myöskin tukemassa sitä omistajaohjauspolitiikkaa, mitä nyt tällä hetkellä ministerin johdolla tehdään. Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, niin kuin totesin viime syksynä, näitä palkkio-ohjeita, palkkiosääntöjä edelleen tiukennettiin kattorajoituksilla. Tällä pitkäjänteisyydellä otettiin käyttöön myöskin tämä hätäjarrupykälä, joka antaa yrityksen hallitukselle mahdollisuuden myöskin jälkikäteen puuttua noihin palkkioihin, mikäli yrityksen toimintaympäristössä tapahtuu sellaisia muutoksia. Siinä mielessä ohjeet ovat varmasti Euroopassa esimerkilliset, niiden noudattamista valvotaan, mutta mitä tulee sitten hallintoneuvoston rooliin, niin monissa yhtiöissä hallintoneuvostolla on hyvin tärkeä rooli tuoda sitä yhteiskunnallista näkökulmaa sinne yritykseen ja toisinpäin. Ehkä ongelma on ollut se, että pörssiyhtiöissä, missä on 2 hallintoneuvosto, hallintoneuvostoja on vastuutettu asioista, joista se ei ole voinut tietää päätöksentekohetkellä. Eli tavallaan valta ja vastuu eivät ole kulkeneet pörssiyhtiössä käsi kädessä, ja sen takia olen joskus todennut, että niissä hallintoneuvostoista voitaisiin luopua. Ja edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, näistä lisäeläkkeistä näyttää käytännössä tulleen eräänlaisia piilopalkan osia. Ja toisin kuin ministeri sanoi, niin siellähän on sellaisia valtionyhtiöitä, joissa valtiolla on täydellinen määräysvalta, yli 50%, niin kuin Finnair ja Vapo. Ja he eivät suostu kertomaan, mikä tämä lisäeläkkeen suuruus on. Me emme voi kansanedustajana tietää, myöskään kansalaiset ei tiedä, mitä nämä pitää sisällään, kuinka suuria nämä ovat. Ihmettelen, että ette ole saanut asiaa kuntoon. Me puhuttiin tiistaina täällä palkansaajien eläkkeestä. Hallituksen virkamiehet on ohjeistanut sillä tavalla, että pitäisi palkansaajien eläkkeitä leikata 63 vuoden iässä. Nyt näissä sopimuksissa, missä on siirrytty uuteen käytäntöön, se ei ole koskenut vanhoja toimitusjohtajien tai johtoryhmän jäsenten eläkkeitä. Eli on puhuttu vain uusista. Mutta se linja, joka hallituksella on suhteessa palkansaajiin yleisesti työelämässä, lähtee siitä, että leikkaukset tulee voimaan heti. Ministeri Häkämies, oletteko harkinnut taannehtivasti samalla tavalla kuin palkansaajien kohdalla tehdään muutoksia, että myös toimitusjohtajalla tapahtuisi nämä työsuhteehtojen muutokset? Ministeri Häkämies. Kyllähän muutaman kerran, kun näitä ylisuuria eläkkeitä on julkisuudessa ollut, niin tuon kaltainen ajatus on varmasti itse kullakin syntynyt, mutta niin kuin todettu, vanhoihin ei ole puututtu toistaiseksi, mutta on ohjeistettu uudet. Toisin kuin sanoitte, niin nämä lisäeläkkeet eivät tule palkan päälle, vaan ne ovat osa eläkettä. Mikäli palkattava johtohenkilö edellyttää tai haluaa tällaista lisäeläkettä, se vastaavasti miinustaa sitä peruspalkkaa. Eli se on kokonaisuus, joka koostuu palkasta ja sitten tästä eläke-edusta.
tulevasta eläke-edusta. Ja niin kuin korostin, se perustuu maksuperusteisuuteen. Eli sitä ei määritellä sillä tavalla kuin aikaisemmin, joka johti varsin korkeaseen eläkkeen tasoon varsin alhaisella eläkeiällä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Tennilä. Mies, Rovaniemellä on alkamassa valtion tietotekniikan hallinnon rakennustyömaa Haltik. Iso työmaa valtiomaksajana. Sitä on odotettu tätä työmaata, koska yksin Lapissa on yli 1000 rakentajaa työttömänä, koko maassa jopa lähes 20 000. Nyt kuitenkin pääurakoitsija Skanska värvää Virosta halpatyövoimaa tälle valtion työmaalle. Eihän se näin voi olla. Valtion rahoilla tehdään töitä, veronmaksajien rahoilla, ja ulkomaalaiset tulee halvemmalla tekemään töitä. Miten te aiotte puuttua, arvoisa ministeri, tähän ulkomaalaisen työvoiman, halpatyövoiman värväykseen, vaan onko se niin, että taas katsellaan vaan sivusta ja todetaan, että eihän tälle mitään voi, kun Euroopan unionissa ollaan ja siellä on tämä villi kapitalismi voimissaan. Mitä aiotte tehdä? Tuleeko mitään toimia? Tässä on rakentajat nyt kovasti liikkeellä. Eihän tähän voida alistua maailmanloppuun saakka, että suomalainen työvoima syrjäytetään vain sen vuoksi, että saadaan halvempaa työvoimaa muualta tilalle. Kuka teistä tulee edes vastaamaan tähän kysymykseen? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, Suomessa ei ole oikeutta polkea työehtoja, olla maksamatta veroja tai olla noudattamatta Suomen lainsäädäntöä silloin, kun yritys osallistuu kilpailuun jostakin julkisesta urakasta. Meillä on useita keinoja myös valvoa sitä, että näin ei tapahdu. Yksi näistä keinoista on tilaajavastuulaki, jossa myös työntekijöillä on omat oikeutensa ja mahdollisuutensa. Sen lisäksi myös verottaja- ja kilpailuviranomaiset valvovat rakennusalaa. Uskon, että rakennusalan kannalta kuitenkin kaikkein merkittävin uudistus on nimenomaan käännetty arvonlisävero, joka ministeri Kataisen esittelystä on annettu eduskuntaan. Se on asia, jota rakennusalalla työntekijät ovat pitkään toivoneet selkeyttämään rakennusalan pelisääntöjä. Edustaja Tennilä. Havahtukaa hyvä nainen todellisuuteen. Suomessa on nyt jo 30 000 ulkomaalaista rakennustyömiestä tekemässä töitä ja 20 000 suomalaista rakentajaa on työttömänä. Miksi tänne tuodaan sitä työvoimaa muualta? Siksi, että saadaan halvemmalla. Eihän siihen voi kapitalisteilla muuta syytä olla. Ja mikä te puhuitte tästä tilaajavastuulaista, että se nyt on olemassa. Onhan se sentään jo olemassa, mutta sen sisältö on heikko. Siinä ei ole nyt ne sanktiot läheskään riittävän isoja niille, jotka rikkoo näitä sääntöjä. Ja toisaalta tarkastajia, noudatetaanko näitä säännöksiä, niin on hävettävän vähän 10 koko maata varten. Eihän sillä voimalla mitään todellista tarkastamista voida saada aikaan. 60% on käynyt niin kuin on tarkastettu jotakin, että huomautettavaa on ollut ja sakkoja on tullut. Mutta sakot on liian pienet. Ruvetkaa nyt jollekin tämän tilaajavastuulain panemiseksi semmoiseen kuntoon, että sillä todella estetään tämä halpatyövoiman värväys tänne. Ei se ole noin kaunis se tarina, kun teidän virkamiehet teille kertoo. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, virkamiehet eivät ole väittäneet tarinaa kauniiksi. Rakennusalalla ongelmia sekä veronmaksussa että työehtojen noudattamisessa on enemmän kuin muilla aloilla. Näiden asioiden valvonta on viranomaisten vastuulla. Itse asiassa se valvonta on viranomaisten vastuulla riippumatta siitä, ovatko työntekijät Suomesta vai jostain toisesta Euroopan unionin maasta. Me tarvitsemme verottajan, työsuojelupiirien valvontaa, tehokasta valvontaa, ammattiyhdistysliikkeen toimintaa ja työnantajien vastuuta kaikkien työntekijöiden kohdalla. Vastauspuheenvuoro, edustaja Gustafsson. Puhemies, tiedättekö te, työministeri tai muut, että Virossa on 100 000 firmaa kaupparekisterissä, joista 20 000 on suomalaista. Näistä 87% asuu Suomessa, ja asiantuntijoiden kertoman mukaan niin tilanne on ihan katastrofaalinen. He kuljettavat tänne työvoimaa. Meillä Suomessa ei ole ennakkoilmoitusta työntekijöistä, kuten on Saksa, Itävalta, Belgia, Ranska, Espanja, Luxemburg, monia muita. Suomi on erittäin huonossa joukossa tältä osin Irlannin, Puolan
ja Viron kanssa. Tässä on aivan äärimmäinen svaboda olemassa. Pitää saada tiukempi valvonta, ketkä Suomeen tulee. Ja nämä Suomessa toimivat virolaiset firmat. Asiantuntijan mukaan suurin osa näistä yrittäjistä on toimenpidekiellossa Suomessa. Ne ovat sen takia, eivät ole hoitaneet velvollisuuksia Suomessa. Kuvitteletteko te, että ne nyt tässä tilanteessa hoitavat? Siis pitää tiukentaa lainsäädäntöä, valvontaa, työsuojelua ja niin edelleen. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, kaikkein merkittävimmäksi arvioitu toimenpide rakennusalan osalta, se, jota kaikkein pisimpään luulen, että tässäkin salissa on haluttu, on nimenomaan käännetty arvonlisäverojärjestelmä, joka nimenomaan vaikuttaa siihen, miten voidaan katsoa, että yritykset, nimenomaan nämä usein suomalaisten omistuksessa olevat yritykset, noudattavat suomalaista lainsäädäntöä. Työvoiman liikkumisen osalta meillä on EU:ssa vapaa liikkuvuus ja meidän täytyy Suomessa pystyä siihen, että valvomme ihmisten työehtoja riippumatta siitä, mistä Euroopan unionin maasta nämä työntekijät tulevat. Itse olen kuitenkin tyytyväinen siitä, että käännetyssä arvonlisäverossa on nyt päästy eteenpäin vuosien keskustelun jälkeen. Lisäkysymys, edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, työelämän kovuutta kertoo myös se, kun nyt huomenna on pienipalkkaiset palvelualojen myyjät, vartijat menossa vuorokauden pistelakkoon. Ja mitä työnantajapuoli tekee? Värvää härskisti ulkopuolista työvoimaa lakonalaisiin töihin, yrittää painostaa työntekijöitä tekemään lakon aikana töitä. Lakosta pitää ilmoittaa 2 viikkoa aikaisemmin. Tätä käyttää nyt työnantajat hyväkseen siihen, että tämä 2 viikkoa käyttää ulkopuolisen työvoiman värväämiseen. Mitä mieltä te, ministeri Sinnemäki, olette? Pitäisikö lakon aikana ulkopuolisen työvoiman käyttö kieltää? Ja pitäisikö tätä ilmoitusaikaa lyhentää, jotta sitä ei voi käyttää hyväkseen tällä lailla ulkopuolisen työvoiman lakonmurtajien värväämiseen? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, kuten palvelualojen ammattiliiton puheenjohtaja Ann Selin on julkisuudessa todennut, he ovat toimineet omassa lakon uhassaan hyvin tarkasti kaikkien sääntöjen mukaan, ilmoittaneet ajoissa. Tämähän ei ehkä ole kaikissa yhteyksissä ollut se tapa, jolla on toimittu, mutta palvelualojen ammattiliitto nimenomaan näin on tehnyt. Ja olen samaa mieltä kuin Ann Selin siitä, että tämä on hyvin valitettavaa, että työnantaja ei tällä tavalla kunnioita lakkoa, ja uskon, että se ei myöskään auta löytämään sopua tässä asiassa. Lisäkysymys, edustaja Jääskeläinen. Valvonnan puutteen takia menetämme kymmeniä tuhansia työpaikkoja ulkomaiselle työvoimalle samaan aikaan, kun meillä on 300 000 työtöntä. Ulkomainen työvoima vähenisi rajusti, jos jokainen työntekijä olisi täällä laillisesti, saisi TESin mukaista palkkaa, maksaisi verot ja työnantaja maksaisi sosiaalikulut. Ulkomaisen työvoiman käytölle tulee saada sulku. Kyse on kaikkien suomalaisten työntekijöiden oikeuksien ja tasa-arvon turvaamisesta. Milloin hallitus saa valvonnan kuntoon kotimaisen työvoiman turvaamiseksi? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, virolaiset työntekijät eivät ole Suomessa laittomasti. Jos Suomessa työntekijöille ei makseta työehtojen mukaista palkkaa, vastuu siitä on työnantajalla. Silloin työnantaja ei toimi Suomen lakien mukaisesti, mutta nämä työntekijät eivät Suomessa ole laittomia. En katso, että me tarvitsemme sulun Euroopan unionista tulevien työntekijöiden osalta, että meidän pitäisi estää työntekijöiden tuleminen tänne. Tarvitsemme parempia tuloksia valvonnassa siitä, että kaikki niin suomalaiset kuin jonkin muunkin maalaiset yrittäjät noudattavat lainsäädäntöämme ja pelisääntöjämme. Lisäkysymys, edustaja Sasi. Puhemies,
demarit käynnistyvät keskustelun käsitteellä maassa maan tavalla, ja nyt vasemmistoliitto kilpailee ulkomaalaisvastaisuudessa perussuomalaisten kanssa ja yrittää mennä ohitse. Siitä on kysymys. Arvoisa puhemies, 1960-luvulla 300 000 suomalaista muutti köyhästä Suomesta työn perässä Ruotsiin. Oliko tästä meillä huonoja kokemuksia? Oliko Suomelle huonoja kokemuksia? Tai oliko sitä Ruotsille huonoja kokemuksia? Meillä on Pohjoismaissa ollut perinne se, että työn perässä voidaan muuttaa naapurimaista toiseen. Ja se on hyvä, että tätä periaatteessa myöskin Viron osalta noudataan, kunhan työelämän pelisäännöt ovat toimimassa. Eli ministeri Sinnemäki, onko Pohjoismaissa huonoja kokemuksia työperäistä maahanmuutosta? Ministeri Sinnemäki, olkaa hyvä. Työperäisestä maahanmuutosta on suomalaisilla itsellään varmasti monenlaisia kokemuksia. Muutto Ruotsiin on auttanut monia perheitä parantamaan omaa elintasoaan. Toisaalta kaikilla suomalaisilla ei Ruotsissa suinkaan ollut helppoa, kuten esimerkiksi Susanna Alakosken näytelmäksikin muutettu romaani kertoo. Toivon, että omalta osaltaan Suomessa onnistuttaisiin 60-luvun Ruotsia jopa paremmin siinä, että täällä töitä tekevät ihmiset ovat osa yhteiskuntaa, ja siihen kuuluu nimenomaan se, että meillä pelisääntöjä työelämässä noudatetaan. Lisäkysymys, edustaja Arhimäki. Puhemies, edustaja Sasin väite siitä, että kun me vaadimme lakien noudattamista, verojen maksamista, on maahanmuuttaja vastaista. Minusta se on todella törkeä ja ala-arvoinen väite. Päinvastoin me pyrimme kaikella tavalla taistelemaan rasismia ja maahanmuuttovastaisuutta vastaan. Sen sijaan toivoisin, että te pidätte oman puolueennekin puhtaana näistä asioista. Mutta ministeri Sinnemäki, onko teidän mielestä rasismia ja maahanmuuttovastaisuutta se, jos vaaditaan, että veroja maksetaan, työehtosopimusten mukaisia palkkoja maksetaan ja työolosuhteet ovat sellaiset, kun kaikilla pitää olla työmailla? Arvoisa puhemies, se, että vaaditaan verojen maksua, työehtojen noudattamista, suomalaisen lainsäädännön noudattamista, se ei mielestäni ole rasismia, ja se on kai näkemys, jonka jaamme tässä salissa hyvin laajasti, että työelämän pelisääntöjä tulee noudattaa. Annan vielä lisäkysymykset edustajille Reijonen ja Rajamäki, sitten seuraava kysymys, edustaja Reijonen. Arvoisa herra puhemies, täällä on rakennusalan ongelmat nousseet aivan oikein esille, ja me kaikki tiedämme, että alalla on harmaata taloutta, ja se vääristää kilpailua. Rehelliset yrittäjät joutuvat vaikeuksiin tässä tilanteessa, joka täällä tällä hetkellä osittain on. Ministeri avasi tätä tilannetta ja niitä vastuutahoja nosti esille, mutta eräs taho, joka on keskeisessä roolissa, on tilaaja. Yleiset sopimusehdot velvoittavat sitä, että tilaaja tarkistaa, että työmaalla ei ole sellaista väkeä, jonka asiat ei ole hoidettu kunnolla. Tämä asia jää hoitamatta. Se, että käännetty arvonlisäverojärjestelmä on tähän otettu vaihtoehdoksi, niin minusta se on aika huono vaihtoehto, koska me kaikki tiedämme sen, että arvonlisävero on vain pieni osa siitä, mitä työnantaja maksaa niin sanottuja sotumaksuja. Se on noin 20%, kun kokonaisuus on 70%. 50% jää vielä tämän käännetyn arvonlisäveron ulkopuolelle. Miten ministeri reagoi tähän tietoon, että se on vain pieni osa tätä harmaata? Miten hoidetaan se loppu, ne sosiaaliturvamaksut? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, käännetty arvonlisäverojärjestelmä, jolla varmasti on huomattavia vaikutuksia nimenomaan harmaan talouden torjunnassa, ja jolla on myös mahdollisuuksia lisätä valtion verotuottoja huomattavasti, se ei suinkaan syrjäytä tilaajavastuulakia, sen valvontaa ja sitä, mitä sillä saadaan aikaan. Tilaajavastuulain on erityisesti tähän mennessä, kun se on ollut voimassa pari vuotta, katsottu olevan vaikutusta verojen tilittämiseen ja eläkevakuutusmaksujen tilittämiseen, mutta lailla voidaan saada myös muulta osin vielä nykyistä parempia tuloksia aikaiseksi. Ja vielä edustaja Rajamäki. Arvoisa puhemies, voi sanoa, että vihreät sinisilmäiset arvot ovat kohdanneet kovat harmaat markkinavoimat. Tämä halpatyömarkkinoiden rakentaminen, työvoiman saatavuusharkinta ja valvonnan heikentäminen, nämä on edes vastuuttomia tässä massatyöttömyyden, nuorisotyöttömyyden tilanteessa. Myöskin ulkomaisen laittoman työvoiman valvonnan osalta keskusrikospoliisiin 2004 alusta perustettu yksikkö ministeri Holmlundin toimesta
sulautettiin muuhun toimintaan. Samaan aikaan työluvan valvonta, työsuojelupuolen resursointi on heikentynyt. Nytkin tämä kolme vuotta hallituksen jarruttaman käännetyn arvonlisäveron, eli harmaan talouden tärkeä rakennusurakoiden rikostorjunnan muoto, on nyt vasta hallitus kääntänyt sitä kelkkansa. Mutta verotustietojen käyttöön saanti ei ole edennyt, ja valtion tukia saavien yritysten verotustiedot eivät myöskään hallituksen puolella edennyt. Tässä suhteessa on erittäin vakavia ilmiöitä työmarkkinoiden vakauden ja sisäisen turvallisuuden osalta jo olemassa, johon tulee pian ihmiskauppa ja myös työorjuuden vakavia muotoja. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, ehkä ei esitetty niinkään täsmällistä kysymystä, mutta ei ole kysymys sinisilmäisyydestä, kun halutaan kunnollista harmaan talouden torjuntaa, noudattaa Euroopan unionin työvoiman vapaan liikkuvuuden pelisääntöjä ja sitä, että suomalaisia työehtoja noudatetaan. Nämä ovat mielestäni kannatettavia periaatteita, joita myös nimenomaan me kannatamme. Ja ehkä kritiikki siitä, että käännetty arvonlisävero tulee vasta nyt, se on kuitenkin aika paljon parempi suoritus kuin silloin, kun kysyjän oma puolue hallituksessa vastasi siitä tontista. Sitten seuraavaan kysymykseen. Tämä on loppuun käsitelty. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, hallitus valmistelee historiallista pakettia kotimaisen uusiutuvan energian lisäämiseksi. Paketilla pyritään varmistamaan se, että saavutamme velvoitteemme uusiutuvan osuuden kasvattamisesta. Samalla leikkaamme päästöjä, parannamme energiaturvallisuutta, luomme työpaikkoja ympäri Suomea. Suomi on lähikuukausina raportoitava EU:n komissiolle siitä, miten aiomme edetä kohti tätä sitovaa uusiutuvaa velvoitetta. Ja olisin kysynyt ministeri Pekkariselta, kuinka tärkeänä näette, että tämä hallituksen valmisteleva uusiutuva paketti etenee ja kuinka kiireä tällä työllä meillä nyt on? Ministeri Pekkarinen. Joo, arvoisa puhemies, edustaja Tynkkynen hyvin selosti, mistä tässä on kysymys. Ja tämä on velvoite ja velvoitteen mukainen ohjelma on valmisteilla. EU-direktiivi viime vuonna säädetty määrää, että jokaisen maan on kesäkuun mennessä esitettävä, minkälaisista uusiutuvista raaka-aineista kukin maa aikoo ja kuinka paljon uusiutuvaa saada. Ja vielä sekin pitää kertoa, minkälaisiin tarkoituksiin, minkä verran lämpöön, minkä verran sähköön, minkä verran nestemäiseen polttoaineeseen näitä uusiutuvia raaka-aineita käytetään. Ja miten vuosi vuodelta kohti vuotta 2020 se velvoite täytetään. Suomessa tätä ohjelmaa on valmisteltu, tämä on kutakuinkin valmis. Meillä on joitakin yksityiskohtia lähinnä puun käyttöön liittyviltä ohjauskeinojen, lähinnä niiden osalta muutamat yksityiskohdat tauki, mutta uskon, että hallitus aivan lähipäivien aikaan saa oman esityksensä valmiiksi. Ja tämän jälkeen jossakin vaiheessa varmasti muutaman viikon päästä sitten eduskunnan suuri valiokunta saa siitä asianomaisen kirjelmän ja myöskin eduskunta tulee informoiduksi siitä, mitä ihan tarkkaan suunnitelma pitää sisällään. Lisäkysymys, edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, metsäteollisuus on esittänyt julkisuudessa huolia, joiden mukaan metsäenergian lisäys voisi uhata teollisuuden ainespuun saantia. Kysyisin ministeri Pekkariselta teidän näkemystänne siitä, että voidaanko nämä metsäenergian lisäämistoimet rakentaa niin, että teollisuuden ainespuun saanti ei vaarannu, tai jopa päinvastoin niin, että samaan aikaan tuetaan teollisuuden ainespuun ja toisaalta sitten energiapuun saantia. Kysyisin myös sitä, katsotteko, että perinteiset investointituet vielä voisivat riittää tämän meidän haastavan uusiutuvan tavoitteen saavuttamiseen, vai onko nyt aika ottaa käyttöön kustannustehokkaita markkinaperusteisia uusia ohjauskeinoja? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, periaatteessa investointituet uuden kapasiteetin, uuden uusiutuvan energian kapasiteetin osa rakentamisen osalta, ne kyllä voisivat toimia, mutta niiltä osin, kun on kysymys siitä, että olemassa olevissa kattiloissa hiili- ja turve- ja puukattiloissa käytetään entistä enemmän puuta. Me tarvitaan investointitukien lisäksi tai oikeastaan niille vaihtoehtoina toisen tyyppisiä tukia. Ehkä aika ei riitä nyt, että niitä toisen tyyppisiä tarkemmin tässä käyn erittelemään. Ja niiden tukien idea on se, että ne takaa investoijalle ja sille uusiutuvan raaka-aineen käyttäjälle niin kuin pitkäjänteisen tuen tai tiedon siitä, että vuodesta toiseen pitempijänteisesti, kun investoin tuohon, niin minua kohdellaan investoijana tällä ja tällä tavalla, niin kuin eteenpäin pitkälti
niin kuin etukäteen pitkälti niin kuin tiedettävällä tavalla. Tämmöisen luottamuksen aikaansaaminen siellä investointipäässä ja sitten puun tarjontapäässä on tärkeä asia. Mitä tulee vielä metsäteollisuuden pelkoihin, ne ovat mielestäni aiheettomia. Me pyritään nämä ohjausjärjestelmät niin rakentamaan, että ainespuu ei mene polttoon, niin rakentamaan, että energiapuun hankinta kyllä tukee myöskin tätä ainespuun hankintaa, että win-win periaatteella sekä energia- että ainespuun osalta. Lisäkysymys, edustaja Uotila. Uusiutuvan energian tavoite on todella haastava, ja sitä tavoitettahan teki haastavammaksi se, että suomalainen metsäteollisuus, josta on luontaisella tavalla sitä uusiutuvaa tullut, niin on kuitenkin kriisissä ja kapasiteetti pienentynyt. Tämän teknisen haastavuuden lisäksi se, että mitä puusta käytetään puutuotteisiin, teollisuuteen, mitä energiaan ja kaikki muuttavat, niin tähän liittyy myös yksi iso kysymys, ja se on tietenkin, että käytetäänkö verotukia, käytetäänkö investointitukia, käytetäänkö jotain muita tukimekanismeja, niin näille kaikille tukikokonaisuuksille pitää löytää myöskin maksaja. Ja kun nyt puhutaan sitten meidän kestävyysvaiheesta ja tämän tulevan talouskehityksen haasteista, niin onko millään tavalla, arvoisa ministeri, arvioitu sitä, että kuinka suureksi eräällä tavalla se haaste tässä taloudellisessa mielessä tulee, jotta saadaan sitten tukijärjestelmien kautta niin tämä kehitys sellaiseksi, kuten ministeri tulee esittämään ja toivoo? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, Suomessakin, niin kuin kaikkialla maailmassa, uusiutuvan energian käytön edistäminen vaatii vielä erilaisia tukia. Joko suoraan kuluttajilta perittäviä tai verovaroja, jotka nekin viime kädessä tulee tavallisten kansalaisten maksamana. Se on selvä. Kuitenkin uskallan sanoa, että ne tukimäärät, joilla se uusiutuva otetaan nyt käyttöön, mitä Suomi tukimääriä käyttää, eivät ole likimainkaan niin mittavia kuin monissa muissa Euroopan unionin maissa. Me yritetään rakentaa nämä järjestelmät mahdollisimman markkinaehtoisiksi, mutta totta on se, että sanotaan tästä vaikkapa 4 vuotta eteenpäin kehyskausi, niin kyllä 4 vuoden päästä kysymys on aika monista kymmenistä miljoonista, ehkä lähelle 100 miljoonaa, jos ei lisää, mikä tarvitaan, ja sitten siellä jossakin 2020 tasossa tarvitaan vielä huomattavasti enemmänkin. Vielä kerran palaan siihen, että puuta riittää Suomen metsissä. Nyt mätänee sinne kymmeniä miljoonia, jopa kymmeniä miljoonia kuutioita vuosittain. Ei se nyt ole suuri pelko, jos pieni määrä menee ainespuuta polttoon, ja samalla kertaa saadaan 10 miljoonaa kuutioita energiakäyttöön. Edustaja Perkiö, lisäkysymys. Uusiutuvan energian lisäämisellä on myös mittavat työllisyysvaikutukset. Kysyisinkin ministeri Pekkariselta, miten paljon työpaikkoja nyt on syntymässä tämän paketin johdosta? Hyvä kysymys. Joo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, nämä ovat tietysti arviovaraisia, mutta kun on laskettu, että kuinka paljon tämmöinen 38 terawattitunnin suuruinen uusiutuvan energian lisäys lähinnä metsissä, siinä logistiikassa ja ehkä siinä polttopäässä, sitten tuulienergian rakentamisessa, biodiesellaitosta, meillä on tarkoitus, uskon, meillä toteuttaa useita suuria puuhun perustuvia biodiesel-hankkeita, laitoksia, siis tuotetaan biodieseliä. Kun kaikki nämä toivon mukaan on toiminnassa tämän vuosikymmenen loppuun mennessä, niin arvio on monista tuhansista 6 000–10 000, sillä välillä puhutaan se kokonaislisäys, minkä verran tämä työpaikka tuo. Kaiken lisäksi tällä parannetaan energiaomavaraisuutta ja korvataan päästöjä aiheuttavaa energiaa. Meidän päästökauppalasku vähenee 50–100 miljoonalla eurolla, kun lähestytään vuotta 2020. Edustaja Skinnari. Puhemies, eduskunnan talousvaliokunnan sosiaalidemokraatit ovat esittäneet, että me päätettäisiin tämän eduskunnan aikana hallituksen esityksestä 2 ydinvoimalaitosta ja ensi eduskunnassa tämä 3. Mutta tämä ei tule ratkaisemaan meidän tätä energian eikä sähkön tarvetta, vaan tämä uusiutuva tarvitaan ehdottomasti, koska se tulee olemaan 60–60% tästä tarpeesta. Ja tämän takia niin kysyn sitä, että millä tavoin myös rahoituksellisesti yksityissektorin kanssa turvataan se, että tällä uusiutuvalla on riittävästi tätä rahoitusta pitkäjänteisesti saatavissa. Ja sitten tähän samaan, tässä on kysytty näitä puusta tärkeitä asioita, mutta suomalainen puurakentaminen.
Me olemme selkeästi jäljessä kaikista Euroopan unionin metsävaltioista puurakentamisen osalta. Mitä hallitus aikoo tehdä tämän rahoituksen osalta ja sitten tämän puurakentamisen osalta? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, kyllä on kaikki syy uskoa, että tämä uusiutuvan lisäyksen tarvitsema rahoitus, investoijathan ovat pääasiassa yksityisiä investoijia tai sitten kuntien ja kuntayhtymien omistamia laitoksia. Ne ottavat normaalilta markkinoilta rahoituksen, ja silloin kun ne investoi, niin niillä on myöskin jonkun verran mahdollista saada siihen julkisten rahoitusinstituutioiden rahoitusta. Ja kyllä näiden nyt tässä uudessa järjestelmässä osalta näitä investointia on kyllä tärkeää, ei niinkään investointituet, vaan se takuuhinta, mikä esimerkiksi tuulelle taataan uudella syöttötariffijärjestelmällä. Kun taataan tietty hinta, kyllä se riittää ihan riittäväksi syötiksi sille investoinnille. Mitä puun rakentamiseen tulee, niin meillä on ollut monen vuoden ajan käynnissä tällainen puun rakentamisen edistämisohjelma. Me ollaan uudistamassa standardijärjestelmää. Meillä ei ole ollut kunnollisia standardeja. Me ollaan alan tutkimus- ja tuotekehitykseen panossa merkittävästi lisää rahaa. Me ollaan sovittu, että viennin ja kansainvälistämisen rahoitusta lisätään tämän vuoden budjetissa 6-7 miljoonalla. Meillä on monia toimia ja uskon, että jälkeä myös syntyy. Ja vielä viimeinen lisäkysymys, edustaja Haavisto. Puhemies, jotta ei tarvitsisi rakentaa yhtään niitä uusia ydinvoimaloita, niin uusiutuvat energialähteet pitäisi ottaa käyttöön paljon nykyistä nopeammin. Ministeri Pekkarinen, viittasitte jo siihen, että syöttötariffiasia on Suomessakin valmisteilla. Monista maissa on syöttötariffista sellaisia kokemuksia, että pientuottajat saadaan yllättävän hyvin liikkeelle, jos syöttötariffi on siten muotoiltu. Esimerkiksi Saksassa on erittäin laaja uusiutuvan energian tuotantoverkosto syntynyt tämän perusteella. Miten ajattelette turvata pienten tuulivoimatuottajien, pienten aurinkotuottajien aseman tällä syöttötariffirakenteella? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, se on kyllä totta, että Saksassa on näitä erilaisia tukijärjestelmiä, ja sen seurauksena Saksassa tukkusähkön hinta oli pari kuukautta sitten 70% korkeammalla tasolla kuin Suomessa. Ja Suomen hallitus lähtee siitä, että me taataan ja turvataan niin kuin kilpailukykyiseen, ei vain Saksan, vaan monien muiden maiden kanssa kilpailukykyiseen hintaan sähkö meillä. Ja silloin ne tukijärjestelmät, mitä me otetaan käyttöön, niiden pitää olla todella sellaisia, että niistä ei seuraa niin kuin kohtuuton lasku sähkön hinta ja sähkön käyttäjille, sekä teollisuudelle että yksityisille kuluttajille. Tästä syystä meidän tukijärjestelmät ovat vähän erilaisia. Meille tulee syöttötariffijärjestelmä, ja sekin on markkinaehtoisempi, ei riitä aika sen tarkempaan selostamiseen. Mutta ajatus on, että ihan pienet myllyt tuolla joka kodin talon katolla, kyllä niiden käyttöönotto tulee maksamaan aika paljon veronmaksajille, ja siihen ihan nyt ei mennä. Mitä vielä tulee siihen, että riittääkö meillä sähkö, vaikkei ydinvoimaa rakenneta, se voisi riittää, jos me jatkossakin tuodaan viidennes sähköstä Venäjältä. Se voisi riittää, täyttynyt. Ellei hiiltä ajeta alas, mutta hallitus on tehnyt toisen linjapäätöksen. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Kaunisto. Arvoisa puhemies, monet kansalaiset ovat olleet jonkin verran huolissaan viime aikoina siitä, että miksi eri EU-maat tukevat taloudessa huonosti menestyviä ja taloudessa kriisiin joutuneita eri EU-valtioita tällaisilla tukipaketeilla. Erityinen huomio on kohdistunut Kreikkaan, joka on systemaattisesti harjoittanut huonoa talouspolitiikkaa, huonoa johtamista ja myöskin tilastojen väärentämistä. Alun perin tällainen lunastuslauseke, että eri EU-maita tuetaan muiden taholta, ei kuulunut yhteiseen rahapolitiikkaan eikä yhteiseen vakaussopimukseen. Nyt talouskomissaari Olli Rehn on esittänyt tällaisen apurahaston luomista, jolla jatkossa voitaisiin varautua tällaisiin tilanteisiin. Kysyisin pääministeriltä, millä tavalla tällainen apurahasto voisi toimia, millä tavalla Suomi siinä mahdollisesti olisi mukana, ja liittyisikö siihen myöskin selviä sanktioita sitten näille maille, jotka tällaiseen tilanteeseen ehkä joutuvat? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, kun on yhteinen valuutta, jolla on yhteinen rahapolitiikka, mutta ei yhteistä talouspolitiikkaa, niin tämä talouspolitiikan puuttuminen on yritetty korvata kahdella tavalla. Toisaalta rahaliiton kriteereillä, jotka hyvin tunnetaan, ne kolme kriteeriä, joista pitää pitää kiinni. Ja sitten tämä ei saa tukea -periaate, no bailout-klausuuli, joka on lisännyt uskottavuutta siihen, että mikään maa ei saa päästää
talouttaan niin huonoon kuntoon, että voisi olettaa, että muut joutuu väkisin tulemaan apuun, koska ollaan samassa rahaliitossa. Tässä Kreikan nyt tukipaketissa tästä klausuulista on pidetty tiukasti kiinni, ja ehto näille kahdenvälisille lainoille on se, että siihen korkotasoon ei tule sisältymään mitään tukielementtiä, tukea, ja näin tulee tapahtumaan. Jos tällainen rahasto jatkossa perustettaisiin, se varmasti olisi vähän IMF:n tyyppinen eurooppalainen rahasto. Suomi suhtautuu siihen avoimesti. Jos sellaiseen mennään, joka tietysti uhkaa tätä no bailout -klausin uskottavuutta, niin pitää, sitäkin varmemmin pitää olla sanktioita. Eli sen jälkeen, jos komissio varoittaa maata, että alijäämää syntyy, niin muilla pitää olla keino puristaa, että talouspolitiikkaa tervehdytetään. Se pitää tehdä nyt jo tämän Kreikka-esimerkin jälkeen. Sitä varten ollaan perustamassa erillinen task force-työryhmä pohtimaan tarvittaessa perussopimuksia. Minuutti on kulunut. Lisäkysymys, edustaja Kaunisto. Arvoisa puhemies, Eurooppahan ei kestä toista finanssikriisiä. Tässä luodaan järjestelmiä, joilla pankkeja säädeltäisiin ja pankkeja tutkittaisiin erityisen tarkkaan. Olette esittäneet tällaisen stressitestin luomista, joka laajasti otettaisiin Euroopassa käyttöön. On ollut myöskin keskustelua tällaisesta pankkien sisäisestä vakaus- ja vakuusrahastosta, jossa kerättäisiin kansallisesti tällaista pääomaa, jolla pankkeja voitaisiin auttaa. Onko tällainen malli kenties etenemässä ja onko se keskusteluissa mukana? Pääministeri Vanhanen. Puheenjohtaja, Eurooppa-neuvosto antoi komissiolle aikaiseksi tehtäväksi etsiä tämmöisiä innovatiivisia globaaleja kansainvälisiä rahoitusmuotoja. Ne liittyy sekä tähän, voi sanoa, ilmastopolitiikkaan, mutta myös tähän finanssikriisiin. Ja tällaisen rahastokeruu, se on aidosti esillä yhtenä vaihtoehtona. Muun muassa Ruotsi, mä en tiedä, onko ne jo tehneet päätöksen, mutta ainakin valmistelevat sitä, että kerättäisiin 0,036%, jos oikein muistan, oliko se taseesta vuosittain, joka olisi tämmöinen kansallinen rahasto. Mä luulen, että tässä pitää pyrkiä kansainväliseen, vähintään Euroopan tasoiseen, yhtenäiseen järjestelmään, jolla haetaan tätä puskuria tulevia finanssikriisejä varten. Me olemme erittäin avoimin silmin tässä valmistelussa mukana. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Lauslahti. Arvoisa puhemies, Suomeen on levinnyt uusi design-huume, MDPV. MDPVtä pidetään erittäin vaarallisena ja se on aiheuttanut jopa kuolemantapauksia. MDPVn riippuvuuspotentiaali on verrattu amfetamiinin ja metamfetamiinin aiheuttamaan riippuvuuteen. MDPV-myyntiin on vaikea tehokkaasti puuttua, koska sitä ei ole luokiteltu huumeeksi Suomessa. Naapurimaassa Ruotsissa se on luokiteltu huumeeksi tämän vuoden helmikuun alusta. MDPV-levittämistä voidaan käytännössä rangaista vain lääkerikoksena, salakuljetuksena tai laittoman tuontitavaraan ryhtymisenä, joiden rangaistusasteikot ovat hyvin varsin vaatimattomia, kun vertaamme niitä huumausaineisiin liittyviin rangaistusasteikkoihin. Joissain maissa on olemassa niin sanottu odotushuonelaki. Sen mukaan poliisi voi soveltaa sakkojen sijaan voimakkaampia toimintavaltuuksia ja pakkokeinoja nyt sellaiseen aineeseen, joka on otettu prosessiin lääkelaitoksella. Mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä, jotta uusiin markkinoille ilmaantuviin design-huumeisiin voitaisiin reagoida nopeammin ja siten merkittävästi tehostaa huumeiden vastaustyötä? Arvoisa herra puhemies, aivan totta, nämä uudet design-huumeet on eräänlainen uusi ongelmatiikka tässä huumausainepolitiikassa. Meillähän on tällainen poikkihallinnollinen huumausaineryhmä, joka pohtii näitä asioita, ja he ovat jo tämän kevään aikana ottaneet tähän kantaa, mutta muun muassa ensi viikon tiistaina on seuraava kokous, ja siellä arvioidaan lainsäädännön tarvetta. Aivan niin kuin kysyjä sanoo, tähän tarvitaan lainsäädäntöä. Lisäkysymys, edustaja Lauslahti. Puhemies, poliisi on vastikään varoittanut MDPn vaaroista. Sen lisäksi uusi design-huume MDMC korvannee MDPVn vähintään siinä vaiheessa, kun MDPV on määritelty huumeeksi. Kysyisin asianomaiselta ministeriltä, millaisin keinoin poliisi voi puuttua MDPVn kaltaisiin uusiin design-huumeisiin ja pitäisikö lainsäädäntöä myös näiltä osin tarkistaa. Ministeri Holmlund. Arvoisa puhemies,
sosiaali- ja terveysministeriön koordinaatioryhmässä, jonka ministeri Risikko äsken mainitsi, on mukana myös sisäasiainministeriön edustus, ja siinä yhteydessä tullaan arvioimaan lainsäädännön tarve tältä osin. Ainakin alustavien selvityksien mukaan pidämme tarpeellisena sitä, että lainsäädäntöä todellakin voitaisiin muuttaa. On erittäin tärkeää, että voitaisiin mahdollisimman nopeasti tällaiset design-huumeet luokitella huumausaineiksi. Poliisihan pystyy puuttumaan tälläkin hetkellä näihin valmisteisiin, mutta silloin kun kyseessä on luokitukseltaan lääkeainevalmiste, niin rangaistusasteikko on huomattavasti lievempi. Eli puuttumaan pysytään, mutta tilanne ei sikäli ole aivan ajan tasalla. Ja on luonnollisesti hyvin tärkeää, että nämä tuotteet voitaisiin mahdollisimman nopeasti luokitella huumausaineiksi. Kysymys on loppuun käsitelty. Riksdagsledamot Naukler. Ärade herr talman, justitiekanslern har i ett utlåtande slagit fast att allmänt bindande kollektivavtal enligt språklagen ska publiceras på svenska. Språklagen gäller inte på Åland, men samma sak följer av självstyrelselagen. Då jag frågade social- och hälsovårdsminister Hyssälä varför översättningen av kollektivavtalen dröjer fick jag som svar att det inte finns pengar inom ministeriet. Så min fråga till statsministern är, vad tänker statsministern göra för att se till att de kommande kollektivavtalen översätts? Ja, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, oikeuskansleri on lausunnossa vahvistanut, että yleissitovat työehtosopimukset kielilain mukaan on julkaistava ruotsiksi. Kielilakia ei sovelleta Ahvenanmaalla, mutta Ahvenanmaan itsehallintolain perusteella sama pätee myös siellä. Kysyessäni sosiaali- ja terveysministeri Hyssälältä, miksi työehtosopimusten kääntäminen viipyy, sain vastaukseksi, että ministeriöllä ei ole siihen varoja. Mitä pääministeri aikoo tehdä pitääkseen huolta siitä, että tulevat työehtosopimukset käännetään? Pääministeri Vanhanen. Ja arvoisa puhemies, lisäksi tainnut olla pieni ongelma siitä, että ei ole erikseen tätä tehtävää millekään ministerille osoitettu, mutta tietysti sisäisen työnjaon perusteella ilman muuta STM:n tehtäviin kuuluu tämä käännöstoiminta. Tämä oikeuskanslerin linjaus on selvää, että myös näiden yleissitovien sopimusten kääntäminen kuuluisi valtiovallalle, sitä vastaan ei voi pullikoida. Sekin pitää paikkaansa, että STM:llä ei ilmeisesti siihen resursseja ole. Olen itse antanut STM:lle sen toiveen, että he laatisivat myös yhdessä työmarkkinajärjestöjen kanssa suunnitelman siitä, minkälaisella aikataululla näihin käännöstöihin päästäisiin. Niitä on noin 150 sopimusta kaikkiaan. Ministeri Hyssälä on todennut, että samassa yhteydessä pitää myös selvittää se, että kun kääntäminen helposti myös on tulkintakysymystä siitä, mikä on sopimuksen sisältö, että millä tavalla tämä käännöstoiminta ja sopimuksen sisältö mahdolliset neuvottelut vedetään yhteen. Mutta eiköhän näihin ratkaisut löydy. Jollakin kohtuullisella aikataululla nämä sopimukset pitää olla myös ruotsin kielellä saatavissa. Riksdagsledamot Naukler. Herr talman. De åländska företagarna frågar sig om det med rätta om det är bundna av de allmänt bindande kollektivavtalen som inte finns på svenska. Liksom de åländska arbetstagarna frågar sig om det skyddas av dessa avtal. Och jag frågar därför statsministern, hur är det med den saken? Arvoisa puhemies, ahvenanmaalaiset yrittäjät ihmettelevät ihan oikeutetusti, sitovatko heitä nämä sopimukset, joita ei ole ruotsiksi. Ja samoin ahvenanmaalaiset työntekijät ihmettelevät, suojaavatko nämä sopimukset heitä. Ja kysynkin pääministeriltä, miten on tämän asian laita? Arvoisa puhemies, sitovat. Ymmärrän kyllä sen piikin, joka tähän työnantajien kannantoon sisältyy. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Tallqvist. Arvoisa puhemies, vanhuspalveluissa on käytäntö, että ikääntyneet aviopuoliset eivät pääse välttämättä pitkäaikaisessa laitoshoidossa samaan hoitoyksikköön. Tämä erottaminen aiheuttaa suurta ahdistusta niin vanhuksissa kuin heidän läheisissään. Perustuslain mukaan ketään ei saa asettaa eri asemaan iän tai terveydentilan perusteella. Mutta näin tapahtuu, kun vanhus, joka haluaa samaan hoitopaikkaan aviopuolisonsa kanssa, ei sinne pääse. Julkisuuteen on noussut näitä tapauksia, ja kuinka ollakaan nämä julkisvanhukset ovat onnekseen päässeet samaan hoivakotiin, eli tämä ei käytännössä ole suinkaan mahdotonta.
Ruotsissa on laki, joka huolehtii tästä aviopuolisoiden perusoikeudesta. Kysyn, eikö perhe-elämän suojaan sisälly oikeus asua yhdessä iästä ja terveydentilasta huolimatta? Kuinka tämä vanhusten perusoikeus aiotaan turvata? Ministeri Risikko. Herra puhemies, kyllä tämä on yksi sellainen asia, mikä pitäisi olla itsestäänselvyys, että perheenjäsenet voisivat, pariskunta voisivat olla samassa hoitolaitoksessa. Valitettavasti monestakin syystä on sitten sattunut, että näin ei ole. Ja se, että mä luotan tietenkin siihen, että me, niin kun me nostamme näitä asioita esiin, että ne sitä kautta sitten menee tällaisiksi hyviksi käytännöiksi. Sellaista lakia Suomessa ei ole. Ja se, että tarvitaanko tämän tyyppinen laki, mihin edustaja viittasi, niin meillähän on tällä hetkellä arvioitavana kaiken kaikkiaan vanhustenhuoltoon liittyvä lainsäädäntö, että mitä korjauksia tai mitä tulevaan lakiin vanhustenhuollosta tulisi tehdä. Tämä on yksi esimerkki siitä, että on arvioitava, tulisiko tämä olla siinä. Mutta jotenkin on surullista, että näinkin selkeät ja itsestäänselvät asiat pitää kirjoittaa lakiin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, Yleisradion A-piste-ohjelman toimittaja oli muutama vuosi sitten käynyt lukemassa vaalirahoitukseen ja lahjontaepäilyihin liittyviä poliisikuulustelun pöytäkirjoja Järvenpäässä. Pöytäkirjojen mukaan rakennusliikkeiden edustajat kertoivat, että Järvenpäässä on perinteisesti rahoitettu kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien kampanjointia. Samaa linjaa tunnutaan noudatettavan myös useissa muissa Uudenmaan kunnissa, joissa rakennusliikkeiden raha kanavoituu valtapuolueille. Erään rakennusliikkeen edustaja mainitsee poliisikuulusteluissa vielä erikseen, että Porvoossa rahoitetaan myös RKP:n kampanjointia, sillä RKP on Porvoossa suurin puolue. Tämä on siis maan tapa. Kysynkin ministeri Kiviniemeltä, onko kuntalakiin tulossa vielä tällä vaalikaudella sellaisia muutoksia, jotka velvoittaisivat keskeiset kuntapäättäjät kertomaan sidonnaisuuksistaan eri yrityksiin ja yhteisöihin? Ministeri Kiviniemi. Niin, arvoisa puhemies, tämä lainsäätely kuuluu oikeusministerien toimialaan, eikä perinteisesti kuntalaissa ole tästä asiasta säädetty. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Vielä edustaja Laukkanen, varsinainen kysymys. Juuri tulleen uutisen mukaan Helsinki-Vantaan lentokenttä sulkeutuu kokonaan tänä iltana 9 aikaan. Kaikki Finnairin huomisen 200 lentoa jäävät lentämättä. Liikenneministeri Vehviläinen, millä tavalla tämä edessä oleva aikamoinen logistinen ja liikenteellinen kaos pystyttäisiin nyt mahdollisimman vähin vaurioin hoitamaan? Ja mikä on nyt se tosiasiallinen syy? Mikä on se tosiasiallinen syy, minkä takia näin dramaattisiin toimiin joudutaan nyt sekä Suomen, Pohjoismaiden ja laajemminkin Iso-Britannian ilmatilan sulkemiseen? Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, syy on yksinkertaisesti lentoturvallisuus. Eli kysymys on siitä, että eilen tapahtunut tulivuoren purkaus on tuonut viime yön aikana ja tänään itse asiassa nopeutetusti myös isomman ja isomman osan Suomen päälle tätä niin sanottua vulkaanista tuhkaa tai pilveä. Ja sillä on kaksi vaikutusta. Ensinnäkin se voi haitata lentoliikenteen näkyvyyttä ja toinen seikka on se, että se on niin hieno jakoista tämä materiaali tai tämä tuhka, että se voi mennä sinne lentokoneen teknisiin laitteistoihin. Silloin pitää tehdä lentoturvallisuuden nimissä tämmöisiä päätöksiä, ja niin olemme saaneet jokainen katsoa julkisuuden kautta ja muita tietoja pitkin, että näin tullaan menemään, mutta pidän ehdottoman tärkeänä, että sekä Finavia että liikenteen turvallisuusvirasto Trafi pitävät mieluumminkin korkeaa toleranssia tässä kuin että annetaan riskillä lentää. Myönnän nyt vielä lisäkysymyksen edustaja Ruohonen Lernerille tuon äskeisen kysymykseen. Tämä haluttiin nyt vain, kun tilaisuus oli, ottaa tällainen ajankohtainen nopea vastaus. Arvoisa herra puhemies, viime aikoina julkisuudessa on esitetty useita vaalirahoitukseen liittyviä räikeitä väärinkäytöksiä. Eikö nyt olisi korkea aika tehdä päätöksiä siitä, että erilaiset kuntapäättäjienkin sidonnaisuudet avattaisiin äänestäjille ja myös kaikille muille päätöksentekoon osallistuville? Nythän ongelmana on se, että kuntatasolla ei tiedetä edes keskeisten luottamushenkilöiden sidonnaisuuksia elinkeinotoimintaa harjoittaviin tahoihin
tai omistuksia eri yrityksissä ja yhteisöissä. Näillä sidonnaisuuksilla voisi olla merkitystä, kun arvioidaan henkilöiden sopivuutta erilaisiin luottamustehtäviin ja myös kun arvioidaan jo valittujen luottamushenkilöiden toimintaa erilaisissa kunnallisissa luottamustehtävissä. Kysynkin ministeri Kiviniemeltä, ettekö te todellakaan pidä kuntapäättäjien sidonnaisuuksien ilmoittamista ja avaamista tärkeänä asiana, kun vaikuttaa siltä, että mitään ei ole tapahtunut tämänkään asian korjaamiseksi? Haluaisiko pääministeri vastata vai? Pääministeri, olkaa hyvä. Tällä vaalikaudella lainsäädäntöä muutetaan siten, että myös puolueille tulee lakisääteeksi tämä ilmoitusvelvollisuus. Nythän monet ovat vapaaehtoisesti sen tehneet, ja se ulotetaan myös paikallistasolle. Ja tämä on erittäin iso muutos, ja toivottavasti hälventää niitä epäkohtia, joihin kysyjä mainitsi kysymyksessä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.